Rekotilan muinaispolku. Rekotilan röykkiöt. Olet tässä. Eli tästä tonne vasemmalle ja sit kohta oikealle ylös. Tonne tuo Linnavuori, muinaislinna, sinne hyökätään ja sitten tonne röykkiöt. Siitä sitten ylös. Ei jalka nouse. Rekottilan pronssikautil hiiren kiukas. Siinä on selvästi joku muinaiskiviröykki. Sitä on varmaan joku kaivannut. Löytyykö sieltä jotain? Onko tänne haudattu joku suuri viikinkipäällikkö? Vai mikä tämä? Siinäkin on rakenne. Moottoritie ääni on kyllä aikamoinen. Me ollaan menossa tuonne päin ollaan menossa. Se on kiva joku kunnon kartta olla. Tämmöiset mettät on ihana, kun näissä joskus suunnistaa tämmöiset vastaavissa, niin nämä on niin ihania mennä tämmöiset. Aina saa kirrota, että miksi ihmeessä mä menin tämän kautta. Ja sit kun meikäläisellä on tapana aina se, että mä menen sen vaikeamman kautta. Löytyyhän täältä polkukin. Se on fiksusti kiertää kallion täältä näin vasemman kautta. On aina kiva, kun löytää polku. Mutta ei me nyt taideta tonne sinne päin mennä vissiinkään. Jos mentäis tänne päin. Jossain tommosessa kohtaa voisi olla semmosia Ai jaa, no sit me ollaan oikea polu. Vihdoin ja viimein. Hyvä kun löysit. Mutta tämmöisessä paikkaa ne saattaisi olla ne semmoset merkinnät. Siinä on tommonen kivivyörymä tullut tuolta. Pitääkö meidän kävellä tonne noin? Joo, tuota vähän. Mä luulen, että tuolta menee polku sinne. Jaa, nyt me ollaan vasta niinku oikealla polulla. Joo. Tuolla näkyy joku opastuskyltti. Katsotaan sitten mitä siellä lukee. Tänne on kuljettu ainakin paljon. Ei ainakaan vielä löytynyt mitään muinaisia
punamaali jälkiä. Eikä mitään vanhoja kirkkovenepiirroksia. Ai siinä on Suomen kalliomaalaukset. Ylätasanne. No niin, nyt löydettiin tälle oikealle polulle. Täältä pitäisi tulla paikka, missä on jotain kalliomaalausjuttuja. Onko se tässä jo? Ei se ehkä tämä vielä. Tässä on tää kallioseinämä. Ja siinä on jotain punamulta jäämiä. En nyt kovin äkkiä kyllä pysty hahmottaa, että mikä siinä olisi. Mitä se mahtaa esittää. Aha, mennään täällä on jyrkkä alasmeno, vaarallinen polku. Noin, mennään vähän tyyliin. Ei mennä tyyliin suunnistajat. Ettei mennä kohta niin sanotusti persmäkeen. Yps. Se polku olisi vissiin tullut sillä, että se olisi täytynyt täältä tulla ylös. Mutta me löydettiin vähän niinku loivempi mäki ylösnousun tuolta jostain kautta. On siellä aikamoiset seinämät. Ups. No niin, melkein ollaan jo alhaalla.